tuli jo melkein kuopit. En tiedä tuliko. Kannattaa vaan ruoan vai? Joo, tämmönen vuotava sylinteri, niin ensinnäkin ajettiin se ulos tuo mäntä tuolla paineilmalla. Ja nyt sitten löytyi tuo vuotopaikka löytyi tuosta, mä pasun paata jarrukliineriä siihen. Näkee mistä se vuotaa. Ei tarvitse isommin etsiä. Tuosta otetaan nyt auki ja sitten pannaan alipaine tuonne ja imurilla vähän imetään ja itsetään kiinni. Siinä näkyykin tuossa tommonen halakeema tuossa keskellä. Kaivettiin se auki nyt ja sitten pannaan alipaine ja vähän lämmitetään. Joo, imuri oli siinä imeemässä ja nyt sitten testataan, että pitääkö. Semmonen karvi siihen tuli. Ei oo kauhean komia, mutta... Onko siellä tuo venttiili auki? No. Siellä on 6-7 paaria on tuon painettu. Joo. Ei kupli. Ei kupli. Pitäisikö meidän uskoa se kerralla? Niin. Hitsotaan sitten ensi keväänä lisää. Katsotaan kun juntataan 200 paaria painetta sinne öljylle. Niin. Kuononpalat lentelä.